me ollaan hyödynnetty monella tavalla. Esimerkiksi pelaajien tietenkin henkilökohtaisessa kehityssuunnitelmissa, esimerkiksi kehityskeskusteluiden avulla, jossa sitten on esimerkiksi käyty läpi kehityskohteita ja sitten näitä testituloksia hyödynnetty sitä kautta. Jotta tämmöistä dataa tai kehittymisen seurannasta saatu dataa voi hyödyntää, niin seurarakenne ja struktuuri pitää olla aika hyvä. Mä näen, että me ollaan sitä saatu pikkuhiljaa kehitetty ja kohta saadaan toivottavasti sitä dataakin sit yhä enemmän sitten hyödynnettyä tässä arjessa. KV-yhteistyöllä esimerkiksi ja muiden seurojen näkeminen täällä niin on antanut varmasti valmentajille myös sitä ekaksi perspektiiviä, että okei, millä tasolla me ollaan, mitä me voitaisiin tehdä paremmin, missä me voidaan olla hyviä. Niin kuin jäsentely siinä pelissä on ehkä kehittynyt, jolloin meidän nuoremmat ikäluokat ehkä painottaa sellaisia asioita, kuten kuljettamissuojaamista esimerkiksi, syötö- ja kuljetuksen välistä eroa enemmän, mitä sitten ehkä aikaisemmin. Ja mitäs me saataisiin kansainvälinen taso kiinni, niin se onkin hyvä kysymys. Kulttuurit ja massat on erilaisia, mutta totta kai meidän pitää löytää, että missä me ollaan hyviä ja mitkä on niitä meidän vahvuuksia, esimerkiksi valmennusosaaminen ja koulutusjärjestelmä. Jos me halutaan saada niitä kiinni, niin näihin panostamalla ja sitä kautta pelaajia viemällä esimerkiksi teknisiä, mitä ne osaa paremmin tai esimerkiksi fyysisesti ne on yleensä nopeampia ollut nyt, mitä ollaan näissä ollut, että mitä esimerkiksi nopeusharjoittelu parantamalla tekemään sitten fiksumpaa voi olla yksi semmoinen niin kuin merkittävä juttu, että jos me siihen panostetaan, niin voidaan sitten ehkä kurostaa etumatkaa kiinni. Käpä seurana on tietenkin lähti silloin tätä United-toimintaa tekee jo aikaisemmin. Et ehkä se on sitten ollut se meidän salaisuus siihen, että me ollaan oltu oikeaan aikaan oikeassa paikassa ruvettu tekemään kilpailullista toimintaa silloin jo vähän aikaisemmin. Et ehkä se on tämä SHA sinänsä ollut se niin kuin syy niin kuin siinä alun perin, mutta siitä sit me ollaan ehkä tämän kautta pystytty pitämään tietty taso yllä. Et muutkin seurat kehittyy koko ajan, me ollaan vähän pienempi seura, niin tietenkin on haastavaa pitää niin kuin sitä tasoa, missä me oltiin jo vähän aikaa sitten. Tässä SHA KV-tapahtumat, niin kyllä se on minusta antanut paljon semmoista porkkanaa monella tavalla. Et niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin jo, että se perspektiivi on minusta tosi tärkeää valmentajille, pelaajille, koko seuralle, että missä mennään. Ja yleensä KV-pelit, mitä täällä on saatu, ne on ollut tosi laadukkaita suurimmaksi osaksi, ollut tosi hyvin vastustajia. Niin kyllä siinä sitten näet, että okei, jos me ollaan Suomessa jollain tasolla, niin tuleekin esimerkiksi Midtjylland vastaan. Ja se ei ole ehkä ihan niin helppoa, että yhtäkkiä sä rupeat huomaamaan, että okei, meidän pitäisi kehittää tota ja ehkä tota ja toista juttua, mitä sitten Suomessa ei ole. Mä koen sen niin kuin tosi tärkeä, se antaa myös motivaatio monelle seuralle ja varmasti iso syy olla niin kuin mukana tässä jutussa. Kyllä tuo ekonometodi on antanut myös tosi paljon ja kehittänyt mun mielestä koko ehkä lähes kaikkien seurojen semmoista ymmärrystä jalkapallopelistä, että mitä jalkapallossa pitää pelaajan osalta siinä jäsentelyssä muussa. Että on ollut tosi laadukasta ja ne valmentajat esimerkiksi meilläkin on varmasti saanut tosi paljon ja se, miten se peli on purettu siinä metodissa, niin on vaikuttanut myös tosi paljon siihen, että mitä me tehdään arjessa, että millaisia meidän valmennussisällöt on esimerkiksi. Että meillä on hyvin paljon otettu siitä vaikutteita meidän omaan toimintaan, koska mä oon nähty, että se on ollut niin laadukas ja hyvin jäsennelty. Yhteistyö minusta tulee tämän SHAn kautta ja se on, tässä on itse asiassa kolme aika hyvää pointtia ollut kansainvälisyys, tämä valmennuskoulutus, ekonometodi ja nyt tämä yhteistyö on minusta aika kolme tosi keskeistä asiaa, mitkä meillä on koettu tosi hyödylliseksi, että me pystytään olemaan vuorovaikutuksissa muiden seurojen kanssa, näkee niiden toimintatapoja täällä, keskustelee futiksesta. Niin se on semmoinen, mikä Suomessa on ehkä tietyllä tavalla ainutlaatuista, että me pystytään niin kuin olemaan samassa pöydässä ja keskustelemaan murheista ja vahvuuksista toimintatavoista, niin kyllä se on ollut tosi tärkeää, tämä yhteistyö täällä.